jotain ymmärreitä. Toimiko jossain paremmin? Nyt on ruokatauko. En tiedä oikeastaan sanoa, milloin niin mä vähän koirat käy. Oletin. Niin. Tässähän sanotaan, että elämänkokemusarvokkuus näkyy, että se on todella itsevarma koira sillä tavalla, että se ei tarvitse yhtään ylimääräistä höyhöstä. Niin kuin tuo aktiviteettikin, niin sehän oli kun patsattu. Ylimääräisiä liikkeitä tapahtuu. Sosiaalinen koira sillä tavalla, että hyväksyy vieraat ihmiset, ottaa kontaktia ja vastaa kontaktiin pienillä eleillä. Ei se nyt varmaan paljon parempi tarvitse olla. Leikkihalu. Siinä ehkä rohkenen sanoa, että ikää näkyy jo, että sanotaan, että se suurin säpäkkyys on ehkä jo takana. Mutta lähtee ihan aktiivisesti. Ja sitten tarttumispuoli sitten on kyllä, siihen löytyy sitten niin kuin actionia itse asiassa jo vähän enemmän. Että se iski kuin hauki kiinni nimenomaan tuolla ekassa leikissä ja otti täydellä sulla. Nyt tässä toisessa se pikkusen oli verkkasempi ja otti esiin ja pientä korjailua etuhampailla otti kiinni. Mutta ei voida sanoa, että se olisi paineistunut tämän kuvauksen aikana. Utelias koira, se ottaa kantaa asioihin ja niin kuin toi haavarikin tuolla, niin siinä ei tapahtunut mitään muuta kuin nopea kyykistyminen ja mikä kuulet olevassa. Silleen, että se ei paljon pakistele mitään. Toi oli itse asiassa yllätys oikeastaan mulle. Minä oletin, että se ottaa kantaa noihin haavareihin. Arvotus on, että mikä tuolla oli, mihinkä se ei pätkääkään suinkaan pelännyt. Se seisoi suunnilleen samoilla jalansijoilla ja kahteli välillä vilikaisi tuolta ne hiipiitaan. Ei niinku aiheuttanut sinne mitään toimenpiteitä. Ja pelkojahan se ei niinku kokenut tässä mistään sillä tavalla, että kun se sen ärsykkeen selvitti, niin se lähti semmoinen kuin junaraiteella edes takaisin ja ei sitä enää ole sitä kiinnostunutkaan itseä. Toi niinku antoi silmälle väärän kuvan tuo ääniherkkys, ei sitä laitetta tuijotellut siinä palautumisia aikaa, se kahteli ylös, mutta todennäköisesti tuo etäleikkipaikka oli sen verran kiva, että se sinne zoomaili. Jos tässä on jotain yksittäisiä poiminta, niin tuo märkä häntä, mikä tuolla mennä vipotteli, niin siinä tää kuuluu vähän siihen sarjapanhaan, ei ole enää mikään vauhtipyörä, että hän ei vitin tuollaisten rattien perässä juoksella, kun sille ei sen vitsumpaa mitään tapahtunut. Eli siinä se kuvaaminen loppuu silloin, kun se ensimmäisen kerran pysähtyi ja sehän molemmilla kerralla pysähtyi tuohon lähelle. Sitten se taas näytti niin kuin aktiivisuutensa tuossa etäleikissä taas toinen ääripää. Äärettömän nopeasti meni sinne ja leikki alkoi heti ja siellähän se myös haastoi sitten tätä passiivistakin leikkiä ja yhteistyöhön. Sille on tosi näyttävä, kiva suoritus. No laukauksissahan se ei piisannut yhtään mitään kanssa, että siinä mielessä ei. Tässä noin lyhykäisyydessä, eli kun ei tätä lomaketta ruveta niin ruudulta läpi tarkoituksena ja saat sen mukaan, ja ei uni tule silmään, niin sitten vertailee ruutuja ja lomaketta, niin ehkä lupaa.